Tervetuloa mun mukaan Pirkanmaan hyvinvointialueelle. Käydään katsomassa, minkälaisia palveluita täältä löytyy. Oliko meillä Eero täällä? Kyllä! Jes, käyhän vaan peremmälle. Nyt ollaan Pirkanmaan hyvinvointialueella. Julkiset sosiaali- ja terveyspalvelut ja pelastuspalvelut on jatkossa hyvinvointialueen vastuulla. Kukas sä oot ja mitä näille mun hampaille jatkossa tapahtuu? Mä olen hammaslääkäri Anni ja ei hätää, sun hampaat tulee voimaan yhtä hyvin kuin aina ennenkin. Jatkossa edelleen kaikki asiakirjat ja potilastiedot säilyy ennallaan, kaikki lähetteet säilyy ennallaan. Ja myös me hoidetaan edelleen potilaat yhtä hyvällä ammattitaidolla ja pätevyydellä kuin aina ennenkin. Mahtavaa. Ei huolta siis. Ei. Ei tarviikaan ressata. Jutut jatkuu just niin kuin ennenkin ja hampaat hoidetaan jatkossakin. Ihan siellä samassa vanhassa paikassa kuin mitä tähänkin asti. Tästä jatketaan eteenpäin. Kiitos. Kyllä. Morjesta. Terve. Mitäs tänne kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu. Mä oon tänne tullut tunti sitten. Mä teen tässä palapeliä. Tykkään tästä paikasta. Täällä on monipuolista toimintaa, ystävällisiä ihmisiä. Ja henkilökunta on erinomaista. Jos ihan haluaa ihmisten pariin tulla, niin kyllä kannattaa osallistua. Kiitos, että sain tulla ja ties vaikka muuhunkin tästä iskisi taas palapelikipinä. Niin ja kerro muillekin lähitorista, että on kiva paikka. Kerron, ei muuta. Mukavaa eloa ja eteenpäin. Eli samat palvelut säilyy, tutut ihmiset ja voit yhä vielä asioida niissä samoissa vanhoissa tutuissa paikoissa. Moi! Moi! Kuka sä oot ja missä me nyt ollaan? No, mä oon Krista ja me ollaan Lempäälä Virtakampuksella. Eli täällä on siis lukio ja Tredu Lempäälän toimipisteen opiskelijat. Mitä sä teet täällä työksessä? Mikä vaan semmonen haaste tai ongelma opiskelijalla on, niin sit mä autan niiden ratkaisemisessa. Musta tuntuu, että tosta ovesta voi tulla ihan mitä vaan. Kaveriasioita, perheasioita, mielialaa, jaksamista. Et ei oo semmoista asiaa, etteikö vois kuraattorille tulla. Ja tähän on siis tämmöistä lähipalvelua ja Pirkanmaan hyvinvointialueella toimipisteitä on yli 700. Niin, meitä kuraattoreitakin on siis ihan tosi paljon ympäri Pirkanmaata, että aina voi kysyä siltä omalta tutulta työntekijältä, jos joku mietityttää. Tässähän ihan liikuttuu, kun asiat on oikeasti hienosti hoidettu. Paljonkos mä oon tänään lyhentynyt? Hei! Missäs me nyt ollaan ja kuka sä oot? No mä oon Ella ja me ollaan nyt tänään Tipotien lastenneuvolassa. Mitä sä tykkäät työstä täällä näin? Tykkään erittäin kovasti. Täällä meillä on noita pienempiä vauvoja ja sitten on vähän isompia leikki-ikäisiä lapsia. Vauvat on aivan ihania sulosia ja sitten leikki-ikäiset on ihania semmoisia reippaita ja aitoja. Ja... No, onks nyt joku muuttunut sitten? No eipä oikeestaan, että ollaan ihan samalla lailla lapsiperheiden tukena niin kuin aikaisemminkin. Ollaan Suomen suurimmalla hyvinvointialueella ja täällä on kaikkein pienimmät asiakkaat. Hyvinvointialueen palveluista löydät tietoa myös osoitteesta pirha.fi. Ja muista ottaa haltuun myös kaikki somekanavat. Mäkin oon kaikkea elämässäni tehnyt, mutta en tiedä mitään, minkälaista palomiehen duuni on työ on. Mimmonen sun perustyöpäivä on? Mun työ on auttaa ihmisiä erilaisissa elämän onnettomuuksissa ja tilanteissa. Ja sitä varten me täällä paloasemalla sitten päivisin harjoitellaan ja aina kun kongi kajahtaa, niin lähdetään pelastustehtäviin. Eli luottavaisin mieli yhä ollaan hyvissä kantimissa. Juuri näin. Kyllä. Pirkanmaan hyvinvointialueella voit jatkaa eloa ja oloa ihan niin kuin ennenkin. Ja hyvissä kantimissa ollaan yhä ja vain.